Tervetuloa minunkin puolestani tänne Lastenkirjainstituutin tutkimusnäkökulmia luentosarjan pariin. Ja mun nimi on Myry Oipio ja mä aloitan nyt puhumalla nuorten kirjallisuuden kehityksestä ja piirteistä otsikolla Minuuden vallan ja ruumiillisuuden kysymyksiä. Ja näihin me sitten luennon aikana eri tavoin paneudutaan. Viimeinen ilta ennen koulun alkua. Kun makaan sängyssä ja mietin alkavaa kouluvuotta, tuntuu kuin venyttäisin ihoani väljemmäksi. Amazonin rakenteestani huolimatta olen liian pieni kaikelle, mitä sisälläni on. Haluan murtaa itseni auki, niin kuin munankuori lyödään kovaa vasten. Opettajat hokevat aina, että uusi vuosi on uusi alku, mutta jo ennen tätä päivää olen tainnut alkaa. Näillä sanoilla ryhdytään tarkastelemaan sitä, että mitä nuorten kirjallisuus on ollut ja mitä se on nyt. Elisabeth Acevedon runoilija X:stä tämä sitaatti. Ihan ensimmäisenä pieni katsaus siihen, että mitä on tulossa. Eli lähdetään liikkeelle siitä, mitä nuorten kirjallisuus on. Ja sen jälkeen käsitellään nuorten kirjallisuuden esikuvia ja lajityypin tai tyyppien syntyä. Pohditaan vähän sarjoja ja syndikaatteja, tyttö- ja poikakirjallisuutta. Ja sitten murrosten ja muutosten kautta päädytään, ainakin toivon mukaan, tuonne monimuotoisuuden kysymyksiin ja siihen, että minkälaista on nykynuorten kirjallisuus. Käsitellään 2010- ja 20-luvun nousevia teemoja, joita on toiseus, rodullistaminen, yhteiskuntakriittisyys ja hyvin monenlaiset ruumiit ja identiteetit ja erilaiset LGBTIQ+-teemat. Ja ihan lopuksi toivon, että meille jää vielä pikkasen aikaa käydä läpi myös nuorten kirjallisuuden tutkimusasetelmia. No niin. Nuorten kirjallisuus käsittelee usein jotakin muutosta tai kehitys-, kasvu- ja siirtymävaiheita nuoren elämässä. Ja keskiöön nousee tosi usein valta monin tavoin, ja myös erilaiset vallan uudelleenneuvottelut, ja minuus ja ruumis. Ja valta on jotakin sellaista, joka on näkyvissä nuorten kirjoissa yhtä lailla yhteiskunnallisella tasolla, kuin sitten nuoren omissa vallan uudelleenneuvotteluissa vaikka perheen sisäisesti tai koulussa. Lajilla on didaktiset lähtökohdat eli kasvattavat. Ajatus oli se, että kirjallisuudella pystyy kasvattamaan lukijoita. Ja kokonaisuutenahan kun mietitte, että minkälaisia nuorten kirjoja olette vaikka itse lukeneet, niin sieltä varmaan muistuu mieleen tosi erilaisia teoksia. Ja niin tämä onkin äärimmäisen heterogeeninen kenttä, eli täältä löytyy nuorten kirjallisuuden alle niputettuna tyttö- ja poikakirjoja, erilaisia ongelmaisista tai vaikeista aiheista kertovia nuorten romaaneja, nykyään usein young adult, eli nuorten aikuisten kirjallisuusnimellä kulkien. Sitten on romanssia ja viihdettä, spekulatiivista kirjallisuutta, eli fantasian kirjoa, skifiä, uuskummaa, kauhua, dekkari, sarjakuvat, runot ja erilaiset yhdistelmätkin kuuluu hyvin vahvasti tähän monipuoliseen kenttään. Nuorten kirjallisuus on myös oikeastaan aina ollut hyvin paljon kiinni omassa ajassaan. Ja esimerkiksi Päivi Heikkilä-Halttunen on todennut, että nuorten kirjallisuus reagoi hyvin nopeasti erilaisiin tapahtumiin ja ilmiöihin. Ja niistä esimerkkinä nyt, kun katsotte näitä kuvia, niin esimerkiksi Jeva Skaletskan ukrainalaistytön päiväkirja Et tiedä, mitä sota on. Ja Sitilda Levoranta, 14-vuotias syksyn kirjailija Totuus nuoruudesta, on hyviä esimerkkejä siitä, että nuorten kirjallisuus tosiaan reagoi nopeasti erilaisiin maailman tapahtumiin ja myös kustannusbisnes reagoi niihin nopeasti. Eli Skaletskan teos on hänen 12-vuotiaana Ukrainan sodan alkaessa aloittamansa päiväkirja, joka on käännetty englanniksi ja nyt sitten ilmestynyt myös suomeksi. Ja se on
harvaa näin ajankohtaista aihetta kyllä saa hakea. Ja Levoranta puolestaan sitten käsittelee teoksessaan sitä, että minkälaisia paineita nykynuoret kohtaa ja esimerkiksi pakko-oireiden häiriö, joka päähenkilöllä on, ja se on semmoinen kilpajuoksijatyttö, niin se on niin kuin hänelle tämmöinen aihe, josta hän haluaa puhua ehkäpä jopa pamfletinomaisesti ja kertoa, suositella aikuisille sitä, että miettikää, miltä nuorista tuntuu. No, ketkä meillä on nuorten kirjoissa päähenkilöinä? Eri-ikäiset nuoret, varhaisnuorista nuoriin aikuisiin. Ja totta kai sitten ei ole pelkästään ihmishahmoja, vaan on myös lajityypistä vähän riippuen spekulatiivisen fiktion hahmoja, ihmissusia, vampyyreitä, keijuja, merenneitä ja sieltä löytyy hurja kirjo kaikenlaisia hahmoja. Tokihan esimerkiksi vampyyrit ja ihmissudet nyt on myös osittain inhimillisiä hirviöitä. Eli ihan pelkästään sitten harvemmin tulee vaikkapa vaan robottia vastaan päähenkilönä, mutta niitäkin alkaa tulla kyllä. Nuorten kirjallisuutta voi jaotella ikäryhmän mukaan. Varhaisnuorille suunnatut teokset, näissä on yleensä 9–13-vuotiaita päähenkilöitä. Ja niitä lukee sitten usein myös jo alakouluikäiset lapset. Nuoret ja nuoret aikuiset ikäryhmänä, YA eli Young Adult, keskimäärin lasketaan, että 13–19-vuotiaat on ne päähenkilöt sillä välillä. Ja nyt on ollut tämmöinenkin kategoria kuin New Adult Literature, joka olisi sitten suoraan tämän Young Adultin jälkeen, ja siinä sitten puhuttaisiin 19 ehkä 25 ikäryhmästä, sellaista, joka Yhdysvalloissa kävisi collegea. Meillä sitten ehkä asettuisi tuohon abivuoteen ja siitä eteenpäin opintoihin. Tämän lisäksi on tietysti crosswriting ja ylirajaista kirjallisuutta, eli sellaisia teoksia, jotka tavoittaa ihan tavattoman monen ikäiset lukijat ja jotka vetoaa. Niitä ei välttämättä ole tarkoitettu suoraan nuorille tai edes suoraan aikuisille. Usein kirjailija ei ehkä edes ajattele sitä ryhmää, mutta ne on teoksia, jotka sitten koukuttaa kaiken ikäiset lukijat puolelleen. Nuorten kirjallisuutta ei myöskään koskaan kirjoiteta tyhjiössä, vaan siihen vaikuttaa aina se ympäristö, konteksti, yhteiskunta, maailman tapahtumat, se mitä kirjailija kokee ja minkälaista ylipäätään milloinkin on. Ja tästä syystä nuorten kirjat muuttuu yhteiskunnan muuttumisen myötä. Ja tällaisia asioita, jotka toivon mukaan esimerkiksi tulee esille noissa sitaateissa sitten luennon aikana, niin on teemat ja tyylit, erilaiset käsittelytavat ja se, että miten suhtaudutaan asioihin, kielen ja kerronnan erilaiset muutokset teoksissa. Ja tietenkään nuorten kirjallisuus ei ole mitenkään irrallinen muusta kirjallisuudenkaan kentästä, vaan sillä on yhteys myös siihen, että mitä teemoja ja asioita käsitellään aikuisten tai lasten kirjallisuudessa ja millä tyylillä tai tavalla niitä käsitellään. Sitten katsotaan noin päätetään. Muutama sana näistä historiallisista esikuvista. Eli seikkailuromaani ja historiallinen seikkailuromaani on yksi tämmöinen vahva nuorten kirjojen esikuva, ikään kuin pala, jos ajatellaan vaikka palapeliä. Ja sieltä löytyy tällaisia tuttuja kuin Don Quixote ja Robinson Crusoe, josta on useita erilaisia mukaelmia, muun muassa tämä J.H. Campbell nuorille suunnattu lyhenne. Sitten Walter Scottin erilaisia romaaneja pidetään myös esikuvina, ja samoin Alexander Dumas vanhemman kuuluisat Kolme muskettisoturia ja Monte Criston kreivi. Suomessa vastaavia on esimerkiksi J.L. Runeberg ja Pietari Hannikainen, teos Serkukset. Ja Runebergillä Värlikki Storin tarinat oli sellainen, joka esiintyy varhaisissa nuorten kirjoissakin kotimaisissa silleen, että nuoret viittaa teoksessa, että olen lukenut tämän tai hän toivoi Värlikki Storin tarinoita syntymäpäivälahjaksi esimerkiksi. Sitten toinen vahva traditio on naisten romaanitraditio.
ja sieltä esimerkiksi Jane Austenin tuotanto. Ja tähän vähän samaan limittyy tuo opas- ja neuvokirjallisuus, jota julkaistiin varsinkin tytöille ja naisille, miten tuli olla, miten tuli käyttäytyä. Ja sitten on koululaisromaani, joka on usein ollut semmoista muistelmaperusteista, niin kuin Thomas Hughesin Tom Brown School Days, eli hänen koulupäivänsä. Sitten kulkee tämä, jota voi pitää myös siis ylirajaisena, eli aikuisille tuotettu kirjallisuus, mutta sellainen, jonka nuoret on historian kuluessa tai vuosien kuluessa omaksuneet itselleen. Ja kauhun ja fantasian puolelta esimerkiksi Edgar Allan Poe ja science fiction ja seikkailu Jules Verne on yksi äärimmäisen tunnettu ja edelleenkin myös luettu. Ja jännitys ja dekkari, niin kuin Arthur Conan Doyle ja sieltä Sherlock Holmes on yksi tämmöinen suuri esikuvallinen sankari, myös nuorten kirjojen dekkarihahmo. Nuorista itsenäisenä tunnustettuna ihmisen kehitysvaiheena on syntynyt oikeastaan verrattain myöhään 1800-luvun kuluessa kehittyneessä teollisuusyhteiskunnassa, ja siihen on johtaneet erilaiset yhteiskunnalliset muutokset. Tyttöjen ja poikien koulutus tulee ikään kuin siihen väliin, että tytöt ei mene naimisiin enää 12-vuotiaina, ja lapsista ei tule heti sellaisia pikkuaikuisia, vaan tulee kokonainen ikäkausi siihen väliin. Ja tästä syntyy tarve nuorten kirjallisuudelle. Ja ajatellaan tosiaan, että kirja muokkaa lukijaansa. Ja silloin on parempi, että kirjat on sitten yhteiskunnan arvojen mukaisia. Nuorten kirjallisuus on myös aika pitkälti keskiluokkaista historialtaan ja osittain edelleenkin. Näissä varhaisissa teoksissa on usein sellaisia teemoja, jotka suunnattiin sekä tytöille että pojille. Ja esimerkiksi eläinaiheet, koulunkäynti oli sellaisia, että niistä kirjoitettiin ihan sukupuoleen katsomatta. Kimberly Reynolds toteaa, että kun lukeminen yleistyy 1900-luvulle tultaessa, niin myös sukupuoliajattelu lisääntyy. Yksi tällainen ajatus oli ihan suoraan, että ihminen on sitä, mitä hän lukee. Ja näin sitten hiljalleen eriytyy myös tyttö- ja poikakirjallisuus yhä vahvemmin. Ja kannattaa kuitenkin muistaa, että vaikka tulee vuosikymmeniä, joissa meillä on ihan selkeät tyttö- ja poikakirjalinjat, niin kuitenkin siinä rinnalla kulkee myös sellaisia teoksia, jotka on suunnattu kaikille nuorille, että ei ole ajateltu, että sen täytyy tuottaa tietynlaista kuvaa. Useimmiten ne on sitten semmoisia, että niissä on monia päähenkilöitä sekä tyttöjä että poikia, tai sitten fantasiassa on vahvasti tämmöisiä tarinoita. Ja tässä on muutama sitaatti sitten. Ensin on Tottisalmen Perillisestä. Isoisä, eikö sinusta ole kummallista, että Yrjö on niin ylpeä ja itsetietoinen, vaikka hän on köyhä? Kysyi Beata palatessaan paronin kanssa kartan. Mademoiselle sanoo aina, että köyhien tulee olla nöyriä ja taipuvaisia meille ylhäisille. Sinun mademoisellesi on hanhi, vastasi paroni tuimasti. Sitten Tartsanista. Tuulen puuska peitti hänet savuun, eikä Jane enää voinut nähdä miestä, mutta äkkiä hän tunsi voimakkaan käsivarren kietoutuvan ympärilleen ja nostavan hänet ylös. Hän kuuli vain tuulen ja liekkien humun ja tunsi välistä, kuinka jokin oksa löi häntä, kun hänet kannettiin pois. Näin. Svanin sitaatista näkee myös, että nuorten kirjallisuus ottaa kantaa yhteiskunnallisiin asioihin ja todentaa sitä valtaa ja oikeastaan myös keskiluokkaisuutta hyvin paljon. Beatan ajatukset, että toisaalta sitten Svanille tyypillisesti tämä, että on kuitenkin kohdeltava kaikkia tasavertaisesti. Ja Tartsanin kautta päästään vähän tähän sarjoihin ja syndikaatteihin käsiksi. Eli nuorten kirjallisuus sarjoittuu ja viihteellistyy myös hiljalleen. Ja oikeastaan jo hyvin varhain tulee ensimmäisiä
sarjakirjoja, siis ihan tällaisia pitkiä, kun ajatellaan, että Tartsan sarja alkaa tuossa 1912. Ja siihen sarjallisuuteen kohdistuu ehkä edelleenkin välillä tietynlaista moitetta, samoin kuin viihdekirjallisuuteen ylipäätään. Ja esimerkiksi tyttökirjasta on sanottu, että ne ovat pintapuolisia, helppolukuisia tyttöromaaneja, joiden maailma oli monessa suhteessa epätodellinen ja jotka kaikkea muuta kuin aktivoivat lukijansa ajattelemaan, niin kuin Irja Lappalainen on kirjoittanut suomalaisessa lasten ja nuorten kirjallisuuden historia teoksessaan. Sarjattuneessa viihteessä on paikoin aika vaikea löytää sellaista suurta eroa tyttö- tai poikakirjan ja vastaavan aikuisten viihteen välillä, varsinkin mitä varhaisempia teoksia me tarkastellaan. Et esimerkiksi nämä 1920-luvun suomalaiset Hilja Valtosen varhaisimmat naisten viihderomaanit saattaisi myöhemmässä luvussa näyttäytyä jopa sellaisina ikään kuin isojen tyttöjen tyttöromaaneina. Et niissä on hyvin samantapainen juoni ja sitten käsittelytapoja, että kirjallisuus tosiaan muuttuu yhteiskunnan myötä ja aiheista tulee aina vähän rajumpia myös. Tartsan sarjan lisäksi Burroughsilla on Barsum-sarja eli Mars-sarja, mutta se on ainakin Suomessa jäänyt sitten vähän vähemmälle huomiolle, jos ajatellaan sitä, että mikä on tämmöinen edelleen vankasti luennossa oleva klassinen aines. Tartsanin menestyshän onkin maailmanlaajuinen ja siitä tulee edelleen jatkuvasti uusinta versioita ja uusita painoksiakin. Ja muun muassa Paula Havaste on tutkinut Tartsania ja on todennut, että Tartsania voi pitää ensimmäisenä supersankarina ja se näyttäytyy myös tämmöisenä tosimiehen mallina. Niin kuin Janekin sai huomata, niin Tartsan sitten hänet pelastaa useamman kerran myös tuossa edellisessä sitaatissa. Hänet vain kannetaan pois. Nuorten dekkarin puolelta kehityksestä tulee nostaa esiin Erich Kästner ja Emil und die Detektive, eli Pojat salapoliiseina, joka loi sitten mallia nuorten dekkarille ihan kansainvälisesti. Juurethan meillä pitkälti on näissä kaikissa nyt angloamerikkalaisia ylipäätään, että suuret vaikuttajamaat on Britannia, Yhdysvallat, Kanada, Saksa. Amerikkalainen syndikaattitoiminta, joka on pitkälti tuttua meille varsinkin Stratemeyerin ja Neiti Etsivän kautta. Se oli valtava ja laaja ja itse asiassa se jatkuu siis edelleen, varsinkin sitten erilaisten adaptaatioiden myötä. Nämä olivat siis sellaisia valtavan pitkiä sarjoja, jotka julkaistiin erilaisilla pseudonyymeillä. Ja Carolyn Keenin, Neiti Etsivän eli Nancy Drewn ohessa tällaisia pseudonyymejä oli Laura Lee Hope ja Franklin W. Dixon. Ja Suomessa ehdottomasti tunnetuimmat on kuitenkin Neiti Etsivä teokset. Ja nämä oli sellaisia sarjoja, että haamukirjoittajia ohjeistetaan niissä todella tiukasti. Esimerkiksi ihan huutomerkkejä myöten, että montako huutomerkkejä tulee yhdelle sivulle. Ja rakenne noudattaa tosi usein sellaista koukuttavaa cliffhangeria, että luku loppuu johonkin todella koukuttavaan hetkeen. Neiti Etsivä on pulassa tai Neiti Etsivä on juuri nähnyt jonkun muun, joka on pulassa. Ja sitten siitä edetään auttamiseen tai pelastusvaiheeseen. Kokonaisuutena myös nuorten kirjallisuuden kehityksen kannalta Enid Blytonin tosi monimuotoinen tuotanto on tärkeää, vaikka se nykyään ehkä tulkitaan enemmän lapsille tai sitten varhaisnuorille suunnatuksi, sellaisena se vähän näyttää. Blytonin tuotanto on valtava, yli 600 kirjaa, ja niiden kirjojen ja sarjojen lisäksi, jotka me tunnetaan Suomessa, ne on paljon muitakin. Ehdottomasti tunnetuimpia on viisikkoteokset edelleen, ja niistä on jokunen vuosi sitten ruvettu ottaa uusinta painoksiakin.
Näissä dekkarisarjoissa on usein tällaista idyllistä seikkailua ja hahmot on ikilapsia tai nuoria ja niissä syödään kieltä ja juodaan paljon inkivääriolutta niin kuin moni muistaa, jos on nämä teoksensa lukeneet. Niissä näkyy kuitenkin myös brittiläinen luokkajärjestelmä ja esimerkiksi rasismi ja aika selkeät sukupuoliroolit, joissa tytöt kattaa pöydän ja pojat pääsee seikkailemaan, kun pitää mennä vaikka takakonttiin piiloon. Toki poikkeuksena tässä on George eli Pauli, joka haluaakin, että häntä myös kutsutaan Pauliksi ja hän seikkailee siinä meidän muiden poikien rinnalla. Sitten sananen poikakirjallisuudesta. Klassiset tyypit, tämmöiset seikkailukirjaperustyypit syntyy Englannissa ja Amerikassa ja poikakirjoissa mennään useimmiten kodin ulkopuolelle seikkailemaan. Nämä on sellaisia teoksia, joissa metsät ja vuoristot ja erilaiset meri- ja merirosvotarinat on vahvoja. Sitten on ihan oma intiaani, eli alkuperäisasukas kertomustyyppinsä. Usein on kysymys jostakin aarre- tai roistojahdista pitää etsiä tai löytää ja saada kiinni. Sitten pitää selviytyä todella hankalissa luonnonolosuhteissa ja kiperissä paikoissa. Keskeistä tavallaan temaattisesti sitten on, tämän, jos me ajatellaan sitä, että nuori oppi lukiessaan, on tämä miehekkyys, urheus ja erilaiset taidot ja toimintavalmius, mikä pitää olla. Taustalla on myös nationalismi eri maissa, ajatus kansan urheista nuorukaisista ja ylipäätään erilaiset kysymykset sukupuolesta ja siitä, että minkälaisia toiminnan mahdollisuuksia siellä on pojilla ja tytöilläkin. Lajityypin klassikko on Mark Twainin The Adventures of Tom Sawyer ja sitten esimerkiksi E.T. Setonin Partioliikeajatukset ja Two Little Savages -teos vaikuttaa myös tässä eräpojan tarina-asiassa paljon. Aika kiinnostavaa on se, että tämä urhoollisen ja rohkean pojan hahmo säilyy älyttömän pitkään valtahahmona 50-60-luvulle, 1950-60-luvulle saakka. Ja suomalaiset teokset sitten taas noudattaa aika paljon kansainvälisiä linjoja. Ja jos olette lukeneet joskus Väinö Riikkilän Pertsan ja Kilun, niin miettikää hetki, että millä vuosikymmenelle te sijoittaisitte sen ilmestymisen. Tämä on tietysti helppo, jos muistaa sen ulkoa. Pertsasta ja Kilusta tuli just taas uusi elokuvafilmatisointikin, mutta ensimmäinen teos Viimeiset kaanit ilmestyy niinkin myöhään kuin 1951. Aina itse kun alan ajatella sitä, niin mulle tulee paljon varhaisemman maailman kuvaus siitä mieleen. Pieni pikkupätkä otetaan Tom Sawyerista. Tässä Tom keskustelee Huckleberry eli Huck Finnin kanssa. Ja Huck on nyt palkittu ansioistaan ja urotöistään sillä, että hän on päässyt tällaisen hyvin keskiluokkaisen lesken kotiin asumaan. Ja Huck ei kuitenkaan yhtään pidä siitä. Ei se sovi mulle. Mä ole tottunut sellaiseen. Leski on hyvä mua kohtaan ja ystävällinen, mutta mä en kestä sen tapoja. Joka aamu se ajaa mut sängystä samaan aikaan, pakottaa mut peseytymään. Sitten kammataan, että pää kolisee. Puuvajassa ei saa nukkua. Niinhän kaikki tekee. Mitä mä siitä välitän? Mä en ole kaikki ja mä en kestä sitä. On kauheaa olla niin sidoksissa. Eli tässä valta ja se yhteiskunta ja oikeastaan myös keskiluokkaisuus näkyy siten, että Huck ei haluakaan edes soveltua tähän keskiluokkaiseen idylliin tai perusasiaan, josta Tom sanoo, että niinhän kaikki vain tekee, mutta Huck ei halua tehdä sillä tavalla. Monipuolistaa tätä varhaistakin hahmokategoriaa. Poikapäähenkilöt ja poikakirjallisuus. Ei ne kuitenkaan sit jää ihan pelkästään siihen urhoolliseen ja uskomattoman vahvaan ja älykkään sankarihahmon muottiin, vaan uudistumistakin tapahtuu. Varsinkin sitten 1960-luvun murroksen myötä, mutta
eniten tämä sitten alkaa näkyä 80-90-luvuilla. Eli on tämmöinen herkkä tunteva poika ja aletaan käyttää päiväkirjamuotoa paljon. On arkielämää, humoristista ja itseironista kuvausta ja Sue Townsend, Jukka Parkkinen ja sitten tietysti Bertin päiväkirjat, joka lienee monelle tuttu, niin Jacobson ja Olson ovat tehneet tällaista. Ja Townsendin sarja on siinä tämä Adrian Mole-sarja. Sehän on siinä mielessä kiinnostava, että päähenkilö kasvaa aikuiseksi ihan siis niin kuin 5-60-kymppiseksi hiljalleen, että Townsend on jatkanut sarjaa myös näiden nuoruusvuosia kuvaamisen jälkeen. Paikoin on vähän teennäistä vetää rajaa sille, että mikä nyt on just nuorten kirja, mikä on poikakirja, sama tyttökirjan puolella. Ja se tuntuu häilyvältä se raja ja toisinaan tosiaan hyvin teennäiseltä. Kun puhutaan teoksista, joissa nyt on poika päähenkilönä, mutta myös tyttöjä ja muita hahmoja. Sitten kun puhutaan sarjoittuneesta viihteellisestä poikakirjasta, niin rajanteko on ehkä helpompaa, jos sen haluaa tehdä. Eli kustantamosarjoja ja sitten tällaisia vaikka pitkiä dekkarisarjoja. Maskuliinisuuden kuvaukset on myös muuttuneet näissä, eli nykyään pystytään kuvaamaan paljon useammanlaisia poikia tai halutaan kuvata. Hahmotyyppejä poikakirjallisuudessa on kyllä edelleen myös urhea ja neuvokas poika, sitten on älykkä ja kirjoittava, urheilija, nuorukainen mopopoika ja sitten nörtti tai pelaava hahmo ja tietysti ihan tavallinen poika. Nykypoikakirjallisuus poikkeaa siinä mielessä varhaisista teoksista, että teokset sijoittuu tuttuun arkimaailmaan ja käsitellään myös vaikeita aiheita, koska väittäisin, että kovin moni vanhempi ei halua päästää vaikka 4-15-vuotiaasta lastaan jahtaamaan merirosvoja jonnekin tuonne kaukaisille merille. Sen takia uusien teostenkin pitää kertoa siitä, mitä nuoret elää. Ja tästä syystä kouluharrastukset ja perhe ja erilaiset ihmissuhteet nousee esille, samoin kuin seksuaalisuuden kuvaus yhä monipuolisemmin. Omia alalajeja ja tyyppejä on edelleen dekkarit ja jännärit ja kauhufantasia ja skifi. Näissä on tosi usein niin, että se päähenkilö on aika kaikkivoipa. Uusia humoristisia tekijöitä edustaa Deli Kouras Paretsko ja sitten muun muassa Kai Korkeaho ja Ted Forström. Mulla ei ole vastausta siihen, miten pojat saadaan lukemaan, mutta sitä edelleen usein käsitellään. Ja tässä nyt sitten nuorten kirjallisuus ja varhaisnuorten kirjallisuus on lähtenyt hakemaan esimerkiksi ratkaisua sillä, että lisätään vähän kuvitusta ja sarjakuvamaisuutta osaksi teoksia ja korostetaan huumoria ja toimintaa. Ja tyypillistä näille uusille kirjoille, oikeastaan muillekin kuin poikakirjoille, on se, että menestysteokset intermedioituu aika vahvasti. Vaikka Aleksi Delikouraksen nörttisarja, niin sehän on tehty myös Ylelle sitten TV-sarjaksi, ja se lähti aikanaan liikkeelle YouTube-videoista, joita Delikouras kuvasi. Pikku sitaatti täältä Zoo-teoksesta, jossa Elliot kirjoittaa ystävälleen uuteen Kaledoniaan. Ja Elliot on saanut sieltä ihania videoita ja kuvia. Muun muassa sellaisia, kiitos kaikista kuvista, joissa ratsastan yksisarvisille ja kaadan mehua erilaisten miesten suuhun. Kiitos, kiitos, kiitos. Äiti sattui muuten näkemään yhden kuvan ja piti heti puheenaiheesta, että on aivan okei olla gay. Sanoin, että kyse on todellakin vain entisestä parhaasta ystävästäni, joka on photoshoppaillut huvikseen. Äiti näytti melkein pettyneeltä. No, nyt tiedän ainakin, ettei ole mikään big deal tässä perheessä, jos satun kyllästymään tyttöihin. Ja siitä päästäänkin sitten tyttöihin pikaisesti tyttökirjallisuuteen. Mary Irving määrittelee tyttökirjallisuuden tai tyttökirjan erityisesti tytölle suunnatuksi tuotetuksi kirjallisuuden lajiksi. Ja Flick Lesning taas on sitten sellaista, mitä tytöt lukee ihan kaikkea mahdollista. Ja tytöt on lukeneet aina aika monipuolisesti
Ja siellä on siis kuluneet myös vanhat klassiset poikakirjat 1800-luvun lopulla 1900-luvun alussa tyttölukijoiden käsissä. Vuol Westinin klassikko on Flickor för Flickor teos, tämä on kokoomateos, toteaa tämmöisen määrittelyn, että tytöt ja naiset on kirjoittajia, päähenkilöitä ja lukijoita tyttökirjallisuudessa. Ja keskimäärin kyseessä on realistinen kehityskertomus, joka käsittelee tytön kasvua ja elämää. Tarkoituksena näillä varhaisilla teoksilla on ollut sosiaalistaa sankaritar keskiluokkaiseen perhe-elämään ja äitiyteen. Ja taustalla on näitä samoja syitä kuin nuorten kirjallisuuden synnyn taustalla ylipäätään. Eli porvarisluokka kasvaa 1800-luvulla, nuoruusaika pitenee, naimisiin mennään paljon aiempaa myöhemmin, vasta 8-19-vuotiaina. Toki tässä tulee muistaa, että kysymys on nyt aika länsimaisista maista, joista me puhutaan, että edelleenkinhän on maita, joissa tytöt pakotetaan liki lapsina naimisiin. Ja avioitumisikä on kulttuurishistoriallinen juttu, joka myös vaihtelee. Klassinen tyttökirjallisuus on sellaista, joka on kuitenkin myös tarjonnut vaihtoehtoja avioliitolle, koska se kertoo paljon tyttöjen koulunkäynnistä ja ammateista. Että vaikka tytöt harvemmin pääsee sitten metsästämään karhuja tai jahtaamaan merirosvoja varhaisissa kirjoissa, niin he kuitenkin pääsee kouluun ja opettelemaan ammatteja. Ja useimmiten tarina päättyy aikuisuuden kynnykselle, paitsi pitkissä sarjoissa päädytään pitkälti avioliittoon ja äitiyteenkin. Tyttökirjallisuus on laji, joka yhtä aikaa uusintaa erilaisia tyttöjen normeja ja ihanteita, eli mitä on mahdollista tehdä ja miltä pitää näyttää, millainen olla. Ja toisaalta se sitten myös purkaa ja rikkoo niitä kuvaamalla hahmoja, jotka ei tottelekaan sitä yhteiskunnallista normia, joka kulloinkin vallitsee. Tyttökirjallisuutta voi tästä syystä pitää tyttö erityisenä kirjallisuuden lajina, joka esiinkirjoittaa sitä, että minkälainen tyttöjen maailma ylipäätään on. Se keskittyy tyttöjen tarinoihin, heidän tunteisiinsa ja maailmansa. Ja oikeastaan sieltä ihan lajin alusta nykypäivään saakka tyttökirjallisuus näyttää sellaisia keskeisiä neuvottelun paikkoja yhteiskunnassa, joita on myös minuus ja ruumis. Seuraavaksi sitaatti. Tämä on Jean Websterin Just Patista, eli Sant Ursula koulun tytöistä. Mä en lue sitä kokonaan, mutta mä taustoitan kertomalla, että tämä on alun perin suomennoksesta sensuroidusta luvusta, joka on nimeltään The Society of Associated Sirens. Ja tätä ei ole 1930-luvulla katsottu sellaiseksi, että suomalaiset tytöt tätä voisivat lukea, koska päähenkilö Patty ja hänen koulutoverinsa miettivät, että he alkavat seireeneiksi. Ja he aikovat myös kostaa miehelle. Kostamme mitä varten? Patty uteli hieman hämmentyneenä. Miksi me kostamme? Me kostamme sydämiemme särkemisen ja uskomme tuhoamisen. Minun sydämeni ei ole särkynyt. Ei vielä, sanoi Mae hiukan kärsimättömästi, koska sinä et tunne ainuttakaan miestä, mutta jonakin päivänä sinä tunnet ja silloin sinun sydämesi särkyy. Sitten Patty mietti, että luuletteko, että on aivan hienolle naiselle sopivaa ryhtyä seireeniksi? Se on täydellisen sopivaa, sanoi Mae. Kukaan muu kuin hienonainen ei mitenkään voisi olla sellainen. Oletko muka kuullut pesijättäristä, joka olisi seireeni? En, Patty tunnusti. Enpä usko kuulleeni. Ja ajatelkaa Kleopatraa, lisäsi Rosalie. Minä olen varma, että hän oli hienonainen. Selvä on, Patty myöntyi. Mitä me teemme? Me ryhdymme kauniiksi ja lumoaviksi ja meissä on kohtalokasta tenhovoimaa, joka saattaa jokaisen lähestyvän miehen ansaa. Näin. Tätä ei ole muuten suomennettu myöhempiinkään painoksiin, joista viimeisin on muistaakseni vuodelta 1993 tai 4. Noin, ja sitten hiukan murroksesta. Siinä missä tyttö- ja poikakirja säilyy hyvin pitkälti samanlaisina 1900-luvun puoliväliin, niin sitten tapahtuukin murros. Toinen maailmansota on takana, yhteiskunta on muuttunut.
Nuorisokulttuuri on syntynyt ja nuorten maailmankuvakin on muuttunut sitä myötä, kun yhteiskunta muuttuu. Kirjailijoita on tullut uusia. Ja niin tapahtuu, että tyttö- ja poikakirjallisuus sellaisena kuin se silloin oli, alkaa näyttäytyä tunkkaselta ja sulautuu moderniksi, realistiseksi nuorten kirjallisuudeksi, eli ne kohtaa toisensa lajit. Ja toki kannattaa muistaa, että tässä rinnalla kulkee myös se spekulatiivisen kirjo, eli fantasiaakin sieltä löytyy. Temaattisia ja rakenteellisia muutoksia tapahtuu myös, eli siirrytään kuvaamaan psyykettä ja nuoren omaa maailmaa, sisäistä kuvausta. On paljon enemmän tajunnanvirtatekniikkaa, minäkerronta painottuu. Poikia aletaan tässä vaiheessa tosiaan kuvata hieman herkkävireisemmin kuin aiemmin. Ja tabuja murretaan, eli seksuaalisuus, kuolema, alkoholismi, vanhempien avioero on tällaisia teemoja, jotka sitten nousee esille. Ja siitä kun liikutaan 80-90-lukua pitkin kohti 2000-lukua, niin voi todeta, että sarjoja ilmestyy edelleen. Esimerkiksi Suomessa Tiina-sarja jatkuu 80-luvulle. Ja sitten toisaalta tulee tällaista näkökulmien ja tyylin uudistumista paljon. Ja ruvetaan käsittelemään jatkuvasti, kun ajatellaan sitä siirtymistä tuolta vuosisadan puolivälistä kohti nykypäivää, niin aina ikään kuin murretaan jokin uusi tabu ja otetaan käsittelyyn sellaisia aiheita, jotka ei aiemmin ole tuntuneet mahdollisilta käsitellä nuorille suunnatussa kirjallisuudessa. Ja tässä on sitten Judy Blumen Ei maailma tähän kaadu -teoksesta pieni sitaatti, joka kertoo siitä, että Karenin vanhemmat aikovat erota ja hän ei ole sitä halunnut paljastaa vielä ystävilleen. Ja Judy Blumhan on hyvin tunnettu kansainvälinen kirjailija ja hänen teoksensa Forever, josta edellisellä sivulla on tuo kuva, niin se kertoo nuorten seksisuhteesta ja seurustelusta ja sitä pidettiin aikanaan tosi radikaalina kirjana. Sitten otetaan pitkä hyppy 2000-luvulle tässä seuraavassa näytteessä. Näkyy myös hyvin se, että mitenkä kieli muuttuu. Eli Kari Hotakaista. Seuraavaksi muutin tapani. Rupesin sellaiseksi, josta ei tiedä. Aiemmin olin käyttäytynyt sillä lailla, kun nuoren odotetaan käyttäytyvän, että vittuu joka väli ja viileä suhtautuminen kuumiin kysymyksiin. Esimerkki. Faija kysyy, mitä te aiotte siellä late-mökillä duunata? Vastaus entisessä elämässä. Vittuuko se sua liikuttaa? Nyt. Aiomme juoda hieman keskiolutta, kuunnella sydämen rytmihäiriöistä vaikutteensa saanutta teknomusiikkia ja kenties paritella samanikäisten ja samanmielisten tyttöjen kanssa. Faija oli ihan, että mikä taajuus. Ero on melko suuri siinä, että minkälaista kieltä käytetään 1800-luvun lopulla, 1960-luvulla tai 2000-luvulla. Ja sama koskee tosiaan myös teemoja. Uuden nuorten kirjallisuuden piirteet on oikeastaan yhä monimuotoisempia. Ja ruumis, identiteetti, erilaiset tasa-arvokysymykset ja tosi monimuotoinen seksuaalisuuden kuvaus ja käsittely kaikenlaisilla erilaisilla hahmoilla on nousseet jo 2010-luvulta sekä kotimaisessa että sitten kansainvälisessä kirjallisuudessa. Ja yhteiskunnalliset aiheet ja yhteiskuntakriittinen ote on pinnalla. Angie Thomas kirjoittaa, että miten rodullistettuja hahmoja kohdellaan tai ihmisiä kohdellaan. Ja fantasia ja skifi limittyy moniin eri lajeihin. Tulee erilaisia törmäytyksiä ja hybriditeoksia. Ja myös erilaiset dystopiat on olleet tosi suosittuja. Paikoin on teennäistä vetää sitä rajaa, että mikä nyt sitten on aikuisille ja mikä nuorille. Moni aikuinenkin nimittäin palaa usein lukemaan nuoruutensa kirjoja tai sitten lukee ihan muuten vaan myös uusia nuorten kirjoja. Nuoruuskunnan vaihe, joka me kaikki ollaan jossakin elämämme vaiheessa eli nuoruudessa koettu. Toiseus, yhteiskunta, identiteetti.
Ne on teemoja, jotka näkyy oikeastaan ihan kaikissa alalajeissa, että vaikka me otettaisiin sieltä semmoinen fantasiakirja tai sitten skifiä, vaihtoehtohistoriaa, niin niitä käsitellään jokaisessa alalajissa. Ja monimuotoinen ruumis on semmoinen, joka myös nousee esiin vahvasti. Ja perinteet muistetaan nekin, että kyllä sieltä yhä, jos ajatellaan vaikka spekulatiivista, niin löytyy niitä lohikäärmeitä ja velhoja, vaikka ne onkin sitten perinteisiä aiheita. Samoin kuin tämä tämmöinen Quest ja orpopäähenkilö, niin niitäkin edelleen käytetään. Ja esimerkiksi tuossa, kun katsotte kuvaa, niin tämä Zulfa Katouhin sitruunapuiden aika kertoo muslimitytöistä. Ja ihan jo se alku on tosi raju, koska siellä kuvataan Syyrian sodan tilannetta ja piiritystä kaupungeissa. Ja koko teos sitten ottaa yhteiskunnallisesti kantaa niin sotaan kuin sitten ylipäätään valtaan ja ihmisyyteen. Ja näin on myös Angie Thomasin ja Juno Dawsonin teosten kohdalla. Viha, jonka kylvät, niin tässä pieni sitaatti siitä. Ja käy ilmi, että ase, jonka vuoksi päähenkilön ystävä Khalil on ammuttu, ei ole ollut ase, vaan se on hiusharja. Kahva on sen verran paksu ja sen verran musta, että konstaapeli Cruise piti sitä aseena. Ja Khalil oli sen verran musta, faija lisää. Hiusharja. Khalil kuoli vittu hiusharjan takia. Ja Juno Dawsonin Ihmemaa puolestaan asettaa päähenkilöksi transtytön, joka kuitenkin läpi teoksen oikeastaan kertoo, että hän haluaa, että häntä kohdellaan ihan tavallisena tyttönä. Ja tästä syystä hän ei ole koskaan halunnut myöskään paljastaa uudessa koulussa, että hän on trans. Minä vain en halunnut, että minua pidettäisiin kummajaisena. Halusin olla ihan tavallinen tyttö. Hän kohauttaa olkiaan. Mikä tekee tavallisista tytöistä tavallisia? No, piparipuoli nyt ainakin. Ovatko tytöt sinusta siis lähinnä emättimiä, joilla on kädet ja jalat? Ei tietenkään, parkaisen lujempaa kuin on tarkoitus. En minä sitä tarkoita, hermo menee. En ollut tajunnut, miten ristiriitaisia ajatuksia päässä risteilee. Varsinainen miinakenttä. Minunlaisiani tyttöjä kuule tapetaan siksi, että me ollaan tällaisia. Mutta toisaalta mieleeni juontuu, että ihan kaikenlaisia tyttöjä tapetaan sen takia, että he ovat sellaisia kuin ovat. Eli näissä uusimmissa teoksissa ei kaihdeta suoraa puhetta. Muutama ilmiö, jotka haluan tässä yhteydessä nostaa esiin, on esimerkiksi säeromaanit, joista on sitten myös ihan oma kokonainen luentonsa. Mutta säeromaanit on viimeisen ehkä 5-6 vuoden aikana nousseet aika paljonkin pinnalle ja niitä kirjoitetaan yhä enemmän. Ja niissä on usein käsittelyssä aika raskas ja vaikeakin aihe. Veli, joka on vankilassa, veljen itsemurha, seksuaalinen ahdistelu ja häirintä. Ja näihin kaikkiin kytkeytyy myös ne kysymykset ruumiista ja identiteetistä ja vallasta. Ja esimerkiksi nämä Des Terentievan Ihana ja Freestyle esittelee myös näitä monimuotoisempia päähenkilöitä. Että siellä on panseksuaali päähenkilö ja Freestyleissa esimerkiksi on aseksuaali päähenkilö Kai, joka rakastaa tanssia ja hänen paras ystävänsä sitten pitää tytöistä tämmöinen Mandi-niminen hurmaava tanssijatyttö. Toinen aika kiinnostavasti painottuva juttu uusissa teoksissa on se, että kun puhutaan romantiikasta ja viihteestä, joka perinteisesti on siis ollut sitä hiukan halveksuttua tai hävettävää, parjattua, joka ei olisi yhtä arvokasta kuin vaikka sitten syövästä kertova kirja, niin nämäkin teokset on moninaistuneet, että Dumplinin päähenkilö, vaikka on ylipainoinen tyttö ja hänellä kuitenkin sitten on romanssi, että ei fat shameata. Becky Albertalli ja Alice Oseman kumpikin kertoo poikien välisestä romanssista ja vielä niin, että se ei ole tällaista tuskaa
Saatikaan sitten, että se päättyisi itsemurhaan, niin kuin vaikka 90-luvun nuorten romaaneissa usein valitettavasti kävi hahmolle, joka ei ollut perinteisesti heteroseksuaalinen. Ja muita tällaisia piirteitä näissä moninaistumisessa on se, että päähenkilö ei ole enää pelkästään valkoinen tyttö tai poika, vaan sieltä löytyy vaikka Blackout-novellikokoelma, jossa näillä mustilla ja ruskeilla tytöillä on onnellisia, iloisia loppuja ja ne tarinat on ihania ja romanttisia, eikä kaikki ole aina vain hurjaa. Sitten me päästään pikaisesti vielä kurkkaamaan näihin nuorten kirjallisuuden tutkimusasetelmiin. Eli miten nuorten kirjallisuutta on tutkittu ja miten sitä tutkitaan ja mitä asioita pitäisi oikeastaan ottaa huomioon siinä omassa tutkimuksessa. Yksi tämmöinen vankka painotus, josta moni tutkimus lähtee liikkeelle, on historiallinen tutkimusote. Ja tällä pyritään sitten tuottamaan tietoa esimerkiksi siitä, että mitä lajia on arvostettu, minkälaiset ilmiöt on olleet merkittäviä milloinkin, mitkä narratiivit toistuu, miten sukupuolen kuvaus muuttuu. Ja näissä on sitten erilaisia kansallisia lasten ja nuorten kirjallisuushistorioita ja syntyhistorioita ja kehityslinjoja. Ja yksi semmoinen tunnettu esimerkki kotimaisesta on vuodelta 2003 oleva Pieni suuri maailma, suomalaisen lasten ja nuorten kirjallisuuden historia. Niin kuin tästäkin otsikosta huomaa, niin hyvin usein lasten ja nuorten kirjallisuus myös niputetaan yhteen. Ja niitä käsitellään ikään kuin sen saman kattokäsitteen alla. Tutkimuksessa usein mietitään sitä, että miten kontekstualisoidaan ja positioidaan sitten itse itsensä sinne tutkimukseen. Eli me eletään nyt tosi erilaista aikaa ja erilaisessa maailmassa, kun vaikka 1800-luvulla elettiin, niin meidän täytyy tutkijoina ottaa huomioon se, että minkälaisessa kontekstissa ne teokset on syntyneet. Minkälainen maailma silloin oli ja mikä on meidän oma maailma nyt ja suhteutetaan nämä toisiinsa. Ja sitten miten tutkija positioituu itse siihen tutkimuskenttään, eli käsitteleekö hän vaikka sellaista teosta tai sarjaa, joka on hänelle itselleen tosi rakas, mitä siinä tulee huomioida. Entä jos sitten tällaisena valkoisena tutkijana haluaa tutkia rodullistettuja käsitteleviä teoksia, niin minkälaisia asioita siinä tapauksessa pitää ottaa huomioon? Eli tällaisia huomioi positioita. Nuorten kirjallisuuden tutkimus, niin kuin myös koko lasten ja nuorten kirjallisuuden tutkimuksen kenttä, on tosi vahvasti ja pitkään pohjannut tämmöiseen feministiseen tutkimukseen ja sukupuolen tutkimukseen myös. Ja siellä on taustalla jälkistrukturalisteja ja Judith Butleria käytetään paljon esimerkiksi. Ja ruumis ja ruumiillisuus nousee vankasti esiin kiinnostuksen kohteena, samoin sitten nyt rodullistaminen ja kulttuurinen omiminen ja intersektionaalinen tutkimusote, eli se, että huomioidaan sieltä luokkaa ja yhteiskunnallista asemaa, rodullistamisen kysymyksiä, sukupuolta. Ja tässä nyt tavoitteena on se, että pyritään ymmärtämään yhteiskunnan ja kirjallisuuden suhteita ja erilaisia valtarakenteita, joita sinne hahmottuu, ja valtadiskursseja. Ja pyritään purkamaan sitä, että miten vaikka nuorten kirjallisuuteen on rakentunut erilaisia sukupuolikäsityksiä. Ja Jennifer Dugan, joka on tutkinut Harry Potter-fanifiktiota, tämän lisäksi mikä tässä meillä on esillä, niin muun muassa maskuliinisuuksia ja homoseksuaalisuutta ja niiden kuvauksia fanifiktiossa. Niin Dukkan tarkastelee tätä. Ja tähän halusin nostaa esille tämän Transformative Readings, Harry Potter Fanfiction, Trans Queer Reader Response and J.K. Rowling
koska te pääsette lukemaan tämän artikkelin myös ihan itse, se on open access teksti. Ja se on mainio esimerkki siitä, että miten tutkimus voi tarttua myös tosi nopeasti tällaiseen ajankohtaiseen aiheeseen. Eli tämä nyt liittyy tietysti siihen, että kun J.K. Rowling, jonka Harry Pottereita kovasti rakastetaan, on kuitenkin sitten puhunut Twitterissä, eli nykyisessä X:ssä, paljonkin sitten tällaisia transfobisia asioita esimerkiksi. Ja sitten fanikunta käsittelee asiaa muun muassa fanifiktion keinoin, ja sitten Dugan tutkii tätä artikkelissaan, joka on viime vuonna ilmestynyt. Eli hyvinkin nopeasti on tartuttu tähän aiheeseen. Sitten on monitieteisyys ja tieteiden välisyys. Eli oikeastaan nuorten kirjallisuuden tutkimus usein yhdistelee erilaisia komponentteja tai tutkimustapoja toisiinsa. Ja se ei ole pelkästään kirjallisuuden tutkimuksen käsitteistöllä tai tutkimusmenetelmillä toimivaa tutkimusta. Kasvatustieteet, käännöstutkimukset, sosiologia, yhteiskuntatieteet, filosofiset lähestymistavat, taloustiede, lääketiede. Näitä kaikkia yhdistelmiä voi miettiä ja on tehtykin nuorten kirjallisuuden tutkimuksen parissa riippuen siitä, että minkälaista tutkimusta on haluttu ja pyritty tuottamaan. Esimerkiksi Kati Kanta, joka on tutkinut Anna-Liisa Haakanan 1980-luvun nuorten kirjoja, on väitellyt aiheesta pohjoisen nuorten tilat ja paikat. Ja tässä yhdistyy sit humanistinen maantiede ja lasten ja nuorten kirjallisuuden tutkimuksen erilaiset apparaatit. Ja Sara Kokkosen toukokuussa painosta tullut väitöskirja Kasvaa tytöksi, joka itsekin uskaltaa, niin yhdistelee taas sitten kasvatustiedettä ja lasten ja nuorten kirjallisuutta ja käsittelee muun muassa tyttöjen koulukiusaamiskokemuksia. Periaatteessahan ei edes ole mitään syytä olla yhdistelemättä näitä erilaisia tapoja tehdä tutkimusta monitieteisesti ja tieteiden välisesti. Ja tähän sitten liittyy myös se, että minkälaiseen hankkeeseen sitä on tutkimuksessa ryhtymässä. Ja siihen liittyy vielä muutama sana tieteen muodeista ja tieteen sisäisestä kaanonista. Eli kun me kirjoitetaan tutkimusta, niin meillä on tietysti ne teokset, joihin me perehdytään, mutta sitten meillä on kaikki tieteelliset artikkelit, monografiat ja muu materiaali, jota me luetaan. Ja niistä hahmottuu kyllä esille se, että tiede muuttuu ja tapa kirjoittaa tiedettä muuttuu. Ja on myös niin, että toisinaan tietyt teoreettiset tai metodologiset lähestymistavat on suositumpia kuin toisinaan. Ja tämä kaikki limittyy myös tähän, että mikä tutkimus milloinkin on tärkeää ja mikä on oikea tai hyvä tai tutkimisen arvoinen aihe, kuka sen on määrittänyt ennen ja kuka sen määrittää nyt. Että mun professorini aikanaan, kun opiskelin kirjallisuutta Oulussa, niin Liisi Huhtala kertoi, että hänen graduseminaarissaan hän olisi halunnut tehdä muumeista gradua, mutta hänen ohjaajansa ilmoitti, että muumithan ovat aivan ohimenevä ilmiö, eihän niitä lainkaan kannata tutkia. Eli siinä todentuu aika hyvin se, että mikä näyttäytyy tutkimisen arvoisena ja kenen mielestä, ja miten sitten taas kun tarkastellaan retrospektiivisesti nykynäkökulmasta, niin mikä tilanne onkaan. Mitä pidemmälle sitten tutkijana menee, ja varsinkin jos on ammattitutkija, niin joutuu miettimään myös rahaa ja taloudellisia kysymyksiä. Ja ei ne ole pelkästään niin kuin tutkijajuttu, vaan kyllä ne on myös ihan lasten ja nuorten kirjallisuuden kehitykseen vaikuttava asia. Eli miten raha ja liiketoiminta vaikuttaa lasten ja nuorten kirjallisuuden kehitykseen, ja miten se sitten hiljalleen taloudelliset kysymykset vaikuttaa tutkijan aineistovalintoihin. Eli tässä päästään sitten niihin ajatuksiin, että mikä kirja myy, mitä kustantamo toivoo, että kirjailija ehkä kirjoittaisi. Ja
Jos kirja onkin yllättäen myynyt paljon, niin toivotaanko, että kirjailija kirjoittaisikin lisää samaa sarjaa, niin kuin vaikka L.M. Montgomeryn Anna-sarjan sitten kävi. Et ensimmäisessä osassa hän oli jo kirjoittanut sinne hyvin paljon sitä, mitä olisi voinut jakaa muihinkin teoksiin, mutta kustantamo toivoi sitten hirveästi lisää kirjoja ja sitten sarja vain jatkuu. Ja taloudelliset kysymykset sitten taas tutkijan näkökulmasta liittyy esimerkiksi siihen, että miten hankkeelle haetaan rahoitusta ja miten se sitten ohjaa sitä, että mitä itse päätyy tutkimaan, että onko nyt trendikästä lähteä tutkimaan vaikka sitä, että miksi nuoret pojat eivät lue ja mitä he lukisivat ja saisiko tälle sitten paremmin rahoituksen kuin vaikka sille, että haluaisi tarkastella sarjakuvassa olevia esteettisiä keinoja tuottaa sukupuolen moninaisuuden kuvausta. Sitten kun ajatellaan tätä ihan uusimman nuorten kirjallisuuden kenttää ja sen tutkimusta, niin sitä pyritään usein lähestymään useista eri näkökulmasta ja eri tutkimusapparaateilla. Tahdotaan miettiä aika usein sitä, että mikä siinä kirjallisuudessa oikeastaan on uutta tai mikä on muuttunut verrattuna vanhaan. Ja nyt jos sitten nostaa esiin tiettyjä teemoja, niin vaikka monikulttuurisuuden kuvaukset, ruumiillisuus ja seksuaalisuus ja rakenteelliset ja kerronnalliset muutokset ja niiden tarkastelu. Ja siitäkin suhteellisen tuoretta tutkimusta löytyy esimerkiksi Jan Duun Girlhood in Verses, The Role of Poetry in Lucy Maud Montgomery's Emily of New Moon, eli Pieni runotyttö, ja Elizabeth Acevedo's The Poet X, josta meillä olikin se ihan ensimmäinen sitaatti tässä luennossa. Ja näissä kaiken kaikkiaan, kun me mietitään nuorten kirjallisuutta ja siitä, että minkälaisesta varhaisesta kirjallisuudesta me ollaan päätytty nykyhetkeen, niin ehkä se ei oikeastaan olekaan ihme, että tutkijoita kiinnostaa myös tarkastella sitä, että mikä on uutta tai muuttunut, koska sillä tavalla me hahmotetaan myös sitä, että mikä nuoruudessa ja maailmassa on joutunut erilaisen muutoksen kohteeksi. Mä lopetan nyt tähän ja jatketaan sitten keskustelussa. Kiitoksia.